Vuoden musiikkikanava voittaja on... Horror Games! Daniel, okat luulet olevas paras, vaikka ainut minkä saat kasvaan on ananas. Roni, Suomen Keepstore Back on sun lempipeli edelleen. Minecraft, Vinkare, sulla on hyvät kuvat, välineet on silti hukassa kun deataan ihonhoitotuotteet. Eetu, hei, onko sulla mitään hajua, miten käytetään sitä vakin leikkaustyökalua? Miklu, kuka se Roni Backin veli, eli Suomi Tube Clickbait mestari? Niko Saarinen, aka imbesilli, roustas jo itsensä Nikon grilli. Sä luulet, että oot paljon parempi tubettaja kuin kaikki muut, vaikka oikeesti sulla on paljon vähemmän tilaajia, eli oot ihan paska. Ja läski ja luuseri, ja hei PS, mä kerron Ronille, että roostasit sen, niin se roostaa sit takas. Marko Sedän perän jää vauhtiraitoja, kun joutuu joka päivä homman kuivia paitoja. Diplo Lindemann, läikkyykö bisset? Lindemann on copycat. Confirmed Miisa, Masterchefia, leikit vaikka hommat leviää, kun Krista Muhosen meikit. Mona Ilona ei taida tube kiinnostaa, kun etsii Keski-Euroopasta Kanadaa. Anna Eerikka, hokkus pokkus, 2 sanaa. Manual Focus, Aesto HD-kanavas on katastrofi, voisit aloittaa siitä, et hönkis mikrofoniin. Jaakko Parkkali, josko sulla tilaajia, jos et roikkuis jatkuvasti Lindemanniski. Nova is here, sä oot liifi, kopio, clickbait ja kiusaaminen, niihin perustuu sun suosio. Lakolla enemmän leukoi kuin motivaatio, videoiden teko kiinnostaa kun saa palkkio. Ainut mikä laskee on kiinnostuskäyrä, kun kattoo Turen keuhko kuumesyöpää. Justimus Films on täysin olla, ei joo se ja tälläkään videolla. Hurhur luulet olevas YouTube-pomo, vaikka oikeasti oot vaan vitun maailman paras tubettaja. Ja ylivoimaisesti teet siis parhaimpia videoita täällä YouTubessa, että onnittelut sulle, sä oot paras tubettaja.